Tänään tehdään muodonmuutos helsinkiläiseen kämppään. Rakennetaan tähän väliseinä liunan liukuovesta ja laitetaan akustiikkalevyt. Tarkoituksena osoittaa teille, että miten saadaan yhden työpäivän aikana mahdollisimman iso muutos, kun valitaan oikeat rakenteet ja materiaalit. Tässä on nyt keittiö ja olohuone ja tähän halutaan tilajaka ja seinä ja mahdollisimman isolla aukolla, että voisit tarvittaessa avata. Niin tähän tulee nyt se ovilehti on 121, joka on tässä mun mitassa, ja sitten tuossa Krisun mitassa on se, että minkä kokoinen sitten se elementti, joka tuohon tulee. Se on saneerauselementti, eli tuolle toiselle puolelle ei tule erillistä runkoa, että sinne tulee vaan se oven vastakappale. Ja tässä näkyy, että minkä verran runkoa meidän pitää sitten tehdä tämä matka tänne seinään. Lopulta tulee sitten sitä elementistä suoraan. Me vedetään molemmille puolille, sitten siitä elementistä vedetään kipsilevyt ja sitten meillä tulee semmoinen valmis akustiikkapaneeli tulee liimalla. Jotta kun oikeat materiaalit, se akustiikkalevy on kallista, mutta se on nopea asentaa, niin saadaan mahdollisimman iso muutos nyt vuorokaudessa, eikä tarvitse sitten tehdä montaa päivää tasoitusmaalaustöitä. Eli toi nyt näyttää sen, että aika iso aukko siihen on sitten jäämässä tähän kulun puolesta ja pystyy käyttämään silti avoimena tilana hyvin. Nyt kun meillä rupeaa olemaan mitoitukset täällä valmiina, mennään tuonne ulkopuolelle sitten sahaamaan tää kipsilevyjä ja runkoja ja otetaan sitten Krisun kanssa pikku jumppatuokio ja kannetaan ne tänne ylös sen jälkeen kun ollaan sahattu. Kerrankin vaaleita akustiikkalevy. Ei oo tumma. Onko pari kerran? Asetaanko tuohon käytävälle? Niin. Joo. Meinaa nyt tulla. Oli ne sen verran painavia, että ihan kerralla ei mennyt kokonaan. Krisu valitsi hissi, mä valitsin portaan. Missä peltisakset? Miten se meni? Käyttäkää hanskoja. No, siinä. Joo. Tuntui se siinä aukevan.
ihmetellään sitä, miten se työstetään sitten veinillä. Niin lopussa se sen verran pajastut siitä. Varmaan ulkoreunaa oli toi merkki. Joo. Kyllä se siinä on. Sitten saneerausovessa on pelkästään tää niinku yläkisko, joka tänne tulee näin ikään. Normaalisti siinä perinteisessä mallissa niin tulee sitten tästä se tolppa alas. Nyt tää tulee pelkästään kulmaraudalla sitten tuohon seinään kiinni. Nyt tähän laitetaan vaan tuo kisko paikalle ja sillä tää pysyy niinku yhdessä. Tän ohjeiden mukaan tää kasataan niinku tossa niin sanotusti valmiina paikalla, että vedetään toisinne ylös, selkeätään viereen ja pujotetaan siihen se kisko paikalle ja sitten vedetään ruuvit kiinni. Mutta aina jos tilaa on työmaalla, niin lattialla tää on huomattavasti helpompaa. Tosin nostaessa sitten kannattaa olla 2 kaveria, kun nostetaan pystyyn, varsinkin jos tuossa on se tolppa, jotta ei väännetä karmia sitten mutkalle siinä vaiheessa. Että siinä kannattaa olla kaveri mukana. Nyt tämän kiskon sisällä oli tämmönen oranssi teippi. Ja siellä oli sitten nipussa nämä ruuvit, joilla toi kiinnitetään. En älkää heittäkö suoraan kaikkiin roskiin, vaan kattokaa missä nämä ruuvit on. Noin. Täällä näyttäisi olla. Vedän aluksi vaan heppiin, niin saa linja. Sieltä kohtaa. Tuo siinä pohja ei ole ihan pikkusen suora, mutta tossa on viivassa. Aika hyvä on kyllä, mitä se istuisi. Tässä ei ole mitään laittaa. Missä porattaisiin. Joo. Ota sormi pois. Joo, siinä on ihan turvallinen etäisyys. Mä katson toiselta puolelta kanssa sama. No niin, uskalletaan sinne. Ja siinä on ihan... Siinä on 27 ja tässä on heti 3,3. Tässä menee. Laaseri alareuna. Nyt se on 10 milliä laaseri alareuna. Se oli noin pieni.
Sitten älä laske ennen kuin mä annan luvan. Siitä. Sieltä me oletetaan. Nyt sitten hiukan. Ja vedettyy ruuveilla sitten. Yli 5 vuotta palvelua. Joo, mä muistan, sä oot raahannut sitä joka paikkaan. Mä oon ottanut tää lauteen. Niin se heti kun tuli levy, niin huone pieneni. Eli ainut syy, minkä takia tähän nyt tulee kipsi eikä suoraan ne akustiikkalevyt, koska ne akustiikkalevyt on semmoisia kuin jousipyssyjä. Ja nyt saadaan tähän jäykkyyttä tälle rakenteelle ja myöskin mitä enemmän tähän saadaan massaa, nyt kun tuossa on kipsiä, niin se blokkaa sitä äänen kuuluvuutta läpi. Semmoinen akustiikkalevy se kyllä estää sen niin kuin äänen heijastumisen, mutta siitä menee kyllä kaikki puhe läpi ihan suoraan. Sen takia tämä ei ole nyt niin kuin millilleen ruvettu leikkaamaan, koska tähän ei nyt tule mitään maalia tai tasotetta, tähän vedetään suoraan vaan levyt päälle. Liukuovien toimituksen mukana tulee aina erikseen näitä kipsilevyruvveja. Käyttäkää näitä, ei mitään omia, koska näillä varmistatte sen, että se sitten kun ne ruuvataan tuohon kipsilevyyn, niin ne sitten ei tule liian pitkäksi, että ne narmuttaisi sitten meidän sitten itse väliovea. Ja sen takia tässä ei ole tällä hetkellä ruuviruisku käytössä, vaan vedetään ihan manuaalisesti. Tänne päin. Se on siinä vaan. Tää tosta. Ja noin. Ja sitten vedetään toiset puolet poikki. Sitten paikka. Nyt kun me tehdään tähän tää väliseinä, niin meillä on tarkoitus, että me ei poisteta tässä rakenteellisesti mitään. Tänne jää edelleen sama kisko kattoa kiinni, se jää nyt osittain tämän rakenteen alle. Sinne piiloon laitettiin vain sinne elementtilaput, että saatiin pidettyä se ehjänä. Sama sitten täälläkin jätettiin tuo jalkalista tonne paikalleen. Sinne ropattiin ainoastaan yhdestä kohtaa. Katsottiin lämpökameralla, että miten siellä menee ne langat, jotta sitten ei aiheuteta mitään vahinkoa. Jos tämä joskus vaikka myydään ja tämän halutaan avaraksi tilaksi, niin tämän saa poistettua ilman mitään sen isompaa remonttia. Tuohon saa sitten laitettua vaikka verhot tai mitkä tahansa siihen väliin, että tiedetään ne kaikki alkuperäiseksi. Koska muuten se sitten äkkiä remontti laajenisi. Sitten tämä mitoituskin meni, että tämä kipsin pinta on samassa mitä tämä seinä. Ja nyt me saadaan tähän ne akustiikkalevyt suoraan läpeensä tuolta ylhäältä alaspäin. Ja sitten vedetään se täältä, katsotaan minkä verran se sitten tulee tästä ylitte, niin vedetään sitten muutama soiro tuohon reunaan. Eli nyt vähän mittaillaan, että miten meidän kannattaa lähteä tämän jaon kanssa laittamaan. Että ideaalitilanteessa tietenkin, että täällä suoraan kun tähän tulee smyyki, niin smyyki olisi samalla tasolla, niin tähän ei erikseen tarvitse sitten sen takia laittaa mitään listaa, että peiteltäisiin virheitä.
Nyt sitten, miten me saadaan täältä mitattua tuolta seinästä tämän listan tähän reunaan 28,5. Ja nyt kun tässä on tää saumakohta, laitetaan saumakohta tahansa ja laitetaan tohon se 28,5. Eli se olisi niinku siinä. Ja nyt nähdään minkä verran meillä sitten tästä niinku toisesta levystä pitäisi leikata. Sitten tulisi tämmönen pikku soira tätä niinku rimaa, se pitäisi leikata tosta. Todellisuudessa me vedetään tosta niinku riman ihan kyljestä, niin sinne sitten jää muutaman milli rakone tonne seinään. Et jos se näyttää pahalta, että toi pelkästään tää akustiikka, toi levyn niinku kangasosuus on siellä, niin sit siihen voi vetää tommosen harmaa elastisen kitin sinne seinään vasta, mutta ei mennyt rimoja ruveta ajamaan. Niin kyllä me lähdetään sillä ja olla ajamaan. Ja sitten joutuu tonne tehdä se loven kanssa. Se on taas 17,5. Se on tossa 17,5. Ja siinä nyt joutuu ajaa tommosia ja tulee vähän isompi revo. Toiselle puolelle. Sitten kun se on siinä alhaalta on puskussa. Noin, kasujeltakin. Täältä menee kanssa. Kunnolla painellaan se sinne.
sitten vielä toinen samanlainen. Noin. No sehän näyttää hyvältä. Toi pois. Joo. Se puristaa niin paljon, että se aukeaa tuo yläpää. Sitten katsotaan, kuinka helppoa tää on. Istutaan siitä. Voi Mikko tulla tähän. No siinä. Noin. Pari noksua ylöspäin. Noin, saa kerran sinne. Ei mutta ihan köykäinen ovi tää. Ei ollut ihan kevyesti. Se voi olla, että pitää nostaa ovea vähän ylöspäin, jos se ei vielä mahu. Mahtuu sen näköjään. No niin, nosta. Ylöspäin. Noin. Nyt tästä alemmasta ruuvista saadaan pyöritettyä ja säädettyä se oven korkeus ja saadaan sitä kautta suoristettua. Ja sitten ylemmästä lukitaan se tuohon paikalleen. Ei mennyt killenkään. Siinä. Siinä. Mua vähän pelottaa edes tosta ropata. Shut up! Päivä se tuli valmiiksi. Niin täältä puolelta sitten ropattiin yhdellä kiinnikkeellä tuohon lattiaan. Muuten tuossa meni lattialämmityksiin, niin me ei voitu porata ollenkaan, eli piti laittaa liimalla. Jotta me saatiin siellä alapäätyisen tää yhdellä sitten kiinni tukevasti. Sama sitten tänne seinään ja tonne puolelle sitten elementti. Tässä käytettiin saneerauselementtiä, jolloin ainoastaan tonne toiselle puolelle tulee niin sanotusti tää smyykilauta paikalle. Eli tänne ei tule erillistä runkoa, jolloin me saadaan se aukko mahdollisimman tonne kiinni seinään. Ja siellä ei ole sitä tolppaa ollenkaan. Sen jälkeen kun meillä oli runko paikallaan, alapuolella liimat, ja vaikka se liima on nopeata raamaa kiinni, niin siinä vaiheessa me sitten pidettiin safkis, koska annetaan se semmoinen 30 minuuttia tarrata rauhassa sitten, kun me ruvetaan kipsilevyä painelemaan tuohon kiinni. Ne vedetään sitten paketissa mukana tulevilla ruuveilla, jotta sitten ei naarmuteta tätä ovilevyä myöhemmin. Niin annettiin se rauhassa kuivua se puolen tunnin ajan, päästiin ruuvaamaan sitten kipsilevyt sen jälkeen. Sitten kun molemmin puolilla oli kipsilevyt paikallaan, meillä oli lattiassa oli merkit, jotta huomataan, että mikäli tämä olisi johonkin suuntaan liikkunut tai elänyt. Ja sen jälkeen sitten aloitettiin tältä kriittiseltä puolelta. Meillä oli 3 metristä ja 240 akustiikkalevyä ja sitten mitoituksen suhteen me haluttiin, ettei tänne tule ulkopuolisia listoja ollenkaan. Niin me saatiin sitten laitettua tää suoraan
smyykit tästä ilman, että tuossa olisi erikseen lista. Niin sen takia lähdettiin vetää tästä tonne päin ja täältä sitten tuohon sivulle päin. Ja sitten työstettiin ne paneelit sinne paikalle ja täällähän nämä vanhat seinärakenteet ei todellakaan ole suoria, niin pitää tehdä vähän kompromisseja. Ja akustiikkalevyn laittamisessa kannattaa jättää alapuolelle vähän tilaa samoin ylös. Me otettiin tiukka mitta ja sen jälkeen otettiin sitä 1,5 senttiä pois, että me jätettiin ylös noin 5 milliä tilaa ja alhaalle noin 10 milliä, jotta mahdolliset sitten rakenteessa olevat heitot tai vinoudet ei niin paljon erotu sieltä. Sitten siivotaan ja lähdetään kotiin. Mutta tässä on niinku esimerkki siitä, kun suunnitellaan oikeilla materiaaleilla, eli se itse työaika jää vähäiseksi, pölymäärä jää vähäiseksi, niin se on asiakkaallekin kivempi vaihtoehto. Päivä täyteen keikkaa. Nyt lähdetään kotiin. Ja kattokaa, hidastikin toimii. Voilà!